Reilu viikko sitten WHO ilmoitti, että Aasiasta alkunsa saanut koronavirus on muuttunut pandemiaksi. Suurimmat urheilusarjat. Mielenkiintoinen kausi on tulossa, koska poikkeukselliset olosuhteet tarkoittavat myös poikkeuksellisia järjestelyitä. Huomaa, että semmoinen kaipuu ihmisillä on kyllä pesis katsomaan, että on tätä odotettu ja tämä on ollut niin iso lahja, että päästään pelaamaan. Ja nyt korona-aikaan tuulettelu käyvät kohti pesää muiden osalta, mutta tässä nyt on ainakin harjoiteltu kuvia myöskin kunnarin tuuletukseen. Kahden viime kauden otannalla, kuka on miesten superpesiksen tehokkain kentälle meni? Ai niin Rosenteissa? No minä. Oikea vastaus. Mä olin sanonut tätä pitkään, että mä olisin kärkimiehenä eliittiä. Eli pitääkö mä en tuosta kohta luopua tolpista? No se on ihan totta. Se on yksi aivastus, niin mä olen kärkimies. Vimpelin saarikentälle voi saapua Savojokea pitkin ihan Lappajärveltä saakka peli, että mukavahan tässä suomalaisessa maisemassa on mennä eteenpäin. Otetaan vielä herrojen tiukka analyysi tiiviisti siitä, että mikä joukkue sen lopulta on Suomen mestaruuden miehissä voittaa. Sotkaamo hymy kuuntelee Nälkämaan laulua syksy. Samaa ei kuulemma saanut sanoa. Joo, ei mielellään. Sitten pitää miettiä. Otetaan yllätyksenä sitten Koulan pallonlyöjät. On se kutkuttava ajatus, että hiukassa pelataan ratkaisuhetkiä ja Roope tulee lyömään ja Kode on ottamassa ulkokentällä kiinni, että kummalta puolelta Roope yrittää. Kausi on saatu aloitettua ja pelattua läpi. Ihan mahtavaa fiilistä, ihan mahtava päätös kapuille. Ja ensimmäisenä hyökätään keskelle kenttää ja hieno ja läpäri! Läpi lyö Roope Korhonen ja supervuorossa kenttä käsittämättömän komeaa taidetta esittelee. Oikeastaan lepakkomiehen lailla Batman! Taivas mikä sälli!